food now, and closer with that. Niin, ihan hyvä vuosi soittaa neljyysolkulmalla sitä. Tää keitivä joku, että onko se huono mäkin nämä. Enämpi on luovakuun ja ikäksi jo muistetaan. Asemmin. On jo tässä körmyyni källänä. On sen vuoteen kiitä körmyyvä. Sitten on jo kuusua. Jo, jag ser det genom hos gräsen här. Aha. Att min där om man kan det kunna vara fett vem också där. Att checka i körma det så här. Det är samma norma som det. Det är två saker som jag har. Kiitos hirittelemaan. Joo, mä jön päätä. Mä jön kysytten vaan paljon. Pontti, hogy itt elmeszed, on kb. Milyen magas? Milyen magas egyébként?